Terve! Tuos uusi video ja uudet aiheet. Tänä päivänä on koppelon pesällä. Koppelolla oli kaunis pesä. Tosi kaunissa paikassa, aukolla toki, mutta kaunissa maisemassa. Kämppä mahtavalla näköalalla. Ja todella hienossa ja kodikkassa paikassa. Tuommoisen hakkuutähteeni tuolla kasan alla. Hyttystä on muuten ihan jonkun verran tässä ympärillä. Tuolla! Toinen päivä 6. perjantai aamuna niin satuin tähän paikalle ja se pakeni tuosta risukasan alta ja ihan pielle antoi kävellä ja sillä oli silloin 6 munnoa, hautuminen siis tietenkin oli kesken. Muistatte niistä mun Metsola-videoista, jotta parittelut oli niin kuin ne aina on meillä keskimäärin. Niin silloin vappuna ja siitä jos parin päivän piästä alkaa. Kato, näkyy tuolla joutsen tuolla lammella, mutta ehkä. Niin, jos se parin kolmen päivän sisään siitä alkaa se muniminen, en ole ihan varma miten se männöö. Ja 24-25 vuorokautta siinä pitäisi männä siinä hautomisessa. Niin ja edellisestä kerrasta tiesin, että noin 1,5 vuorokautta mennyt yhden munan munimissa, että se olisi ottanut 9 päivää, niin laskeskelin siinä päissäni, että näihin pitäisi kuoriuttu tuossa viikonloppuna. Arvelin, että sunnuntaina saattaisi kuoriuttu. Ja eli laskin, että 4. päivä voisi olla se kuoriutuminen. No tuossa oli mulla autolla reolinkki ja sitten oli järkkäri ansan kaikki tavarat valaaminen, niin tarjoutui kerrassaan mahdottoman hyvä mahdollisuus kokeilla kuvata tätä nyt ihan tosissaan. Ja kun se emo oli kerta lähtenyt tästä, niin kikutin tähän reolinkin. Laitoin sen tuohon ihan viereen. Noin. Ja sitten järkkärin pistin 300 tuohon risukkoon piilloon. Ja yritin, että olisin suonut sille semmosia hienoja poikaskuvia, kun ne kurkistelivat sitä emon siiven alta, mutta eihän se taas männy ihan sille. Muuttujia oli yllättävän paljon matkassa. Teknisiä muuttujia lähinnä. No joo, siinä meni semmonen tunnin verran ja emo ilmestyi paikalle takaisin pessä ja asettautui. Ja minä silloin, kun tuon reolinkin yhteyden läpi kuuntelin, että tuo järkkärin liiketunnistin on hirvittävän herkällä tuulella ja se räpsi koko ajan. Kuvia, vaikka minä olen sitä pihassa säädin. Ja minä silloin mietin, että jos se 25 kuvaa tunnissa tuolla tahilla, tuolla taajuvella, niin se mättää sen kortin täytteen 10 tunnissa. Ja kaikki menee perseelleen. No ei se koko aikaa kuvannut, 3 vuorokautta, 4 vuorokautta olisiko siinä riittänyt, ja se aina pikkuräpsäyksiin kuvasi, ja sitten se aina veti sen 5 kertaa 4 kuvaa sarjan vähintään siihen, ja en ymmärrä sitä asetusta, miksi se on niin. Ja lopulta siinä kävi sillä tavalla, että kortti kerkisi loppumaan ennen kuoriutumista. Ja reolinkissa tilanne oli pikkusen parempi, sillä sain seurattua sitä ihan eilisaamu asti. Ja eilissä aamu yöllä kuoriutuu ensimmäiset munat. Ja sitten joskus aamulla minä huomasin, että se piti semmoista ihmeellistä ääntä silloin aamu yöllä ja vaihtoi asentoon, niin se varmaan silloin oli ekaat kuoriutunut. Ja aamu yöllä minä sitten huomasin, tai aamupäivällä huomasin, että se jatkuvasti vaihtoi paikkaa. Myynstäs se emo siinä pesän piellä ja sieltä kuului semmoista piipitystä alta, että sillä varmaan oli pojat silloin jo. Ja sitten joskus puolen päivän aikaa, niin avasin yhteyden tuohon, niin katsoin, että ensimmäinen poikainen horotteli tuossa pesän vieressä ja tippui tuohon risukkoon. Ja no se kuitenkin takaisin meni sinne emän luokse ja sittenpä ne jäi siihen. Ja sittenpä seuraavan tunnin aikana, niin reolinkista loppui akku. Olin niin varma silloin asentaessa, jotta tää on niin nopea homma, jotta tässä ei aurinkokennoa tarvitse, vaikka sekin olisi ollut autossa. Ja tuossa on niin susipaska akku tuossa kamerassa, jotta eihän se riittänyt. Ja
Ja tuota niin, kriittisellä hetkellä katkesi. Jotta semmonen. Tuli huomattavasti vaikeampi paikka, kun toi ollut avoin, niin kuin se hanhenpesä oli, että tuosta olisi nähnyt sen koppelon kaikki liikkeet, niin en sitten tiedä, että miten tämä käyttäytyy ennen kuoriutumisen alaa. Ja toisaalta olin töissä niin huonossa kentissä, että minä siitä sun avottu ja seurattuu tuota. Mikä sinällä on hyvä, koska tuo akku olisi loppunut aikaisemmin ja silloin minä olisi nähnyt ollenkaan kuoriutumisen hetkiä. Mutta nyt tässä videolla nähdään edes vähäsen niitä poikasia. Harmillisesti pesästä tuleminen jäi nyt meillä kumpua, mutta... Joo. Mä tulin tosiaan äyden iltana sitten tulin tähän, jotta mie käyn kahtomassa, saanko mie tuon kameran pois, että onko ne lähtenä tästä. Mie kiersin tuota alaa kautta tuolta, tulin kauempoa ja mie tuota 40 metrin päästä katoin telejatkia tuon 200 sen linssin läpi, että no koppelohan kököttää vielä siinä pesässä ja otin muutaman kuvajaleksin pois. Sitten mie tulin tänä aamuna tähän samaan homma tuota kalliolta tuota alahalta, niin tähyystin katajin suojasta. No emä oli tuota edelleen hyvin totisen näköisenä siinä pesän päällä. Jätin sen siihen. Ja nyt ollaan niin kun, kello on 18.00, oli noin kun mie tulin tähän tänä iltana, niin nyt on pesä sitten tyhjä. Että jos ajatellaan, että eilisestä aamusta ne olivat käkiilen. Tai kahta, joka ei ole nähnyt ikinä käkkiä. Kukku! Kukku! Kyllä. Tämmönen nyt tällä kertaa. Nyt on ollut hanhenpesinttää kuvattu 2 kertaa ja tää oli toinen kerta kuvata koppelonpesinttää minulle tällä kanavalla. Että muistakkehan tykätä ja kommentoi ja painakkeen tuota tilaa painiketta ja sitten pistäkkeen sitä kelloa. Minun vähän harmittaa, kun minä arvelin tuo hanhivideo, että se oli semmoinen harvinainen ja hyvä aihe, niin se ei oikein saavuta, ei se niinku tunnu olevan kovin kiinnostava aihe, että ne on nyt pikkusen muutenkin lamassa nämä mun videoiden katselukerrat, että siellä on yli 11 000, kohta 11 100 tilaajaa ja ei läheskään kaikkia tilaajia edes saavuta nämä että mielenkiintoinen olisi kuulla kommenttia alle, että mitä ihmiset oikeasti haluaa vaan nähdä, että onko se tuo karhu ainut aihe maailmassa, mikä niinku herättää suurten joukkojen mielenkiinnon. Ja minkä takia se karhu on niin kiinnostava, kun se on elukka muihin joukossa, mutta karhuvideot on aina semmosia, mutta nämä muut sitten on tämmösiä, mitkä vähän floppovaa. Harmittaa sitten tehdään hirveästi vaivoa ja tehdään näitä videoita ja nyhertän näihin kanssa, kun sitten ei oikein. No tää nyt oli vähän säälittävää itku. En jatka enempää. Tykkääpä ja kahtoo kukaan haluaa. Mutta kiitoksia kaikille, ketkä kahtoo kuitenkin tänne asti. Palataan taas asiaan tässä. Heissan!